Moikka moi! Mä oon Poutasen Elina, 28 vuotta ja mä oon hakenut vaikuttava ja monialainen johtaminen koulutukseen. Koulutus alkaisi ensi syksynä ja olisi verkkototeutuksena. Mä oon motivoitunut opiskelemaan, koska mulla on tulevaisuudessa tavoitteita työelämälle. Mä haluaisin päästä toimimaan johtamis- ja lähiesihenkilötyötehtävien parissa. Tälläkin hetkellä mä osa-aikaisesti työskentelen toiminnanjohtajana ja lähiesihenkilötyötäkin olen aiemmin tehnyt. Kuitenkaan mulla ei ole näihin koulutusta, joka tarkoittaa myös sitä, että mulla ei ole osaamista semmoiseen johtamislähtöiseen työelämäkehittämiseen esimerkiksi. Ja semmoista mä ehdottomasti haluaisin itselleni saada. Mulla on elämäntilanne hyvä opiskelun suhteen. Mä oon osa-aikaisesti vanhempainvapaalla, osa-aikaisesti työelämässä. Kotona mulla on pieni, noin puolen vuoden ikäinen poika. Ja työelämässä tosiaan yhdistyksen toiminnanjohtajan tehtäviä teen sekä kuntouttavan työtoiminnan vastaavana ohjaajana toimin. Meidän yhdistyksen tilanne on kuitenkin se, että toiminta tulee hiipumaan lähitulevaisuudessa, joka tarkoittaa sitä, että siellä mun työpanosta ei tulevaisuudessa tulla enää tarvitsemaan. Tämän saman panoksen, mitä mä olen työelämään pystynyt laittamaan lapsiperhearjen keskellä, niin pystyisin saman laittamaan myös mahdollisesti syksyllä alkavaan opiskeluun. Tämän mahdollistaa mun organisointikyky ajankäytössä sekä mahtava tukiverkosto. Tiedonhaku- ja oppimisvalmiudet on hyvät, digitaidot on hallussa, tekstinkäsittelyohjelmia osaan käyttää, tiedonhankinta internetistä ja muista lähteistä onnistuu ja osaan kriittisesti niiden luotettavuutta arvioida. Osaan soveltaa oppimaani ihan käytäntöön. Opiskelu yhdessä muiden kanssa sekä yksin onnistuu kumpikin. Osaan asettaa tavoitteita omalle oppimisprosessille.